Ootko sä piinannut perhettä joululauluilla marraskuussa, niin kuin Laura? Mä en oikein koskaan lauleskellut noissa merkeissä koskaan lähtemään. No nykyään saa sitäkin enemmän. Olet siis yksi Suomen tunnetuimmista ja suosituimmista artisteista tällä hetkellä. Puhutaan kuitenkin hieman alkuun rahasta, nimittäin tänään me keräämme rahaa köyhille lapsiperheille, niin osaatko sinä kuvitella, että minkälaista on elämä, jos ei ole rahaa? Ei kannata kirjoittaa niin pitkää listaa joulupukille. No nyt kun sinulla itselläsi on mistä jakaa, niin osallistutko hyvän tekeväisyystyöhön tai muuhun, että pystyt tuottamaan iloa muille? No ei se ole ihan, siis mähän en niin itse tuntee, että tekee jotain oikein. No tosiaan sä pystyt ajattelemaan näin myönteisesti ja katsomaan sinne, mistä sitä menestystä tulee, mutta mistä tommonen noin luja itseluottamus on tullut? Niin sieltä. On tosiaan nyt tulossa se Olympiastadionin konsertti. Niin mitä ihmettä enää sen jälkeen voit Suomessa tehdä? Mä haluan nyt valottaa maailman. Niin, että Cheekin niin kuin lakipiste saavutetaan nyt vai? No kyllä mä näkisin, tai siis se on pakko olla niin, että